No niin, ruvetaan arpomaan Heinäpääherroiden kuskeja hevosille. Pöydällä on hevosten nimet. Pöntössä on kuskien nimet. Kari Ala-Pekkala ajaa omaa valmennettavaa tässä perjantai 3. sarjassa ja kaikki muut arvotaan. Sieltä rupeat nostelemaan. 1 kiitos vaan. Sweet Gold oli Maria Kurttila. Sitten Backwoods Bentleylle. Sille tulee Vimpari Harri. Lilla Maggani. Uppi Niskanen. Sitten The Great Kempille. Pakkasen Tuomas. Backwoods Brandoni Ilkka Korpi. Kentsuki Pokolle Santtu Raitala. Sitten One Touch. Pekka Korpi. Kuvari Quickstepille Ville Pohjola. Sitten Hypnotic Antti Teivainen. Exit Fastbackille Mauri Jaara. Ja Laikki Serafinalle jää Niko Jokela. Tämä on siis 3. sarja perjantaille ja lähtöradat arvotaan normaalisti myöhemmin. Sitten sarja 4A. Arvotaan tähän kuskit kaikille. Kitanut Hiepenille Pekka Korpi. Livi Passport Tuomas Pakkanen. Global Dazzle Niko Jokela. Copper Cloud Antti Teivainen. The Chief of Romeille Ilkka Korpi. Masterpiece ja Maria Kurttila. PVT Getredille Kari Ala-Pekkala. Special Selection Santtu Raitala. North Andoverille Harri Vimpari. That's Boy Mauri Jaara. Notorious Nova Ville Pohjola. Carlos Kompolle jää Jukka-Pekka Niska. Sarja 4A perjantaille on tässä. No niin, sitten 4B-sarjaa. Tässä Mauri Jaara ajaa omaa valmennettavaa Nous Manaa. Brexitille Kari Ala-Pekkala. Silver and Gold Antti Teivainen. Kiro Sting ja Niko Jokela. Glitter Kiss Tuomas Pakkanen. Venon Safiro Maria Kurttila. Astrid Bruulen Pekka Korpi. Vilpili Piit ja Jukka-Pekka Niskanen. Saint Gloria ja Harri Vimpari. Zetein Ilkka Korpi. EV Andille Ville Pohjola. Ja Fraserille Santtu Raitala. Sarja 4B perjantaille. Sitten lauantain päätöslähtö ja aloittaa Aguerosta. Sille Ville Pohjola. Sitten Eleanor's Magic Maria Kurttila. Lamar Web Ilkka Korpi. Veera Töllin Niko Jokela. Fields Gimmick ja Santtu Raitala. Kuller Kup Antti Teivainen. Babadook ja Tuomas Pakkanen. Elendil Harri Vimpari. Cafe Latte Sisulle Pekka Korpi. Salatiel Kari Ala-Pekkala. Rosie Roof Jukka-Pekka Niskanen. Ja Power Downhillille jää Mauri Jaara. Lauantain päätöslähtö Heinäpääherruute on siinä.